with Margo. Hetkinen, Jarno on neljäs, Vertti, oletko meidät tulla pisteeseen? Mä olin just nyt rupee masentamaan. Mä kostaa tuu, kun ei oo ajanut, mutta... Eipä se mun tauko tehny yhtään terää. Teki vaan huonoa mulla. Varmaan nyt oikeesti aika paljon pystyy tänään. Tuja on ottimaa aina. Koska lähtee. Olisiko Red Bulli? En mä tiedä. Voi olla kyllä. Sano, että se oli Louis siellä tätä kukkaa kaljokysikettä. Jorma toisin. En oo ihan varma. Oi vitsi, Alex. Onko niin kaiken ERS-sä, niin nyt vittu. Tää on ehkä... Näinkö mä oikein? Että rupes satamaan vettä. Ei, olas okei. Is still looking good. Uh-huh. Oi vitu, eka penalti. Siinä mä toivon, että tää peli tulisi semmonen, että antaa silloin varminkin, jos oikeesti siitä hyötyy jotain, eikä sille, että ajat hiljaa joku viiva yli ja siitä tulee. Eihän se aina anna kaisaja silleen tosi hiljaa. No on kyllä tällä radalla yksi kohta mistä antaa. Mennä tällä kunnon taistelua kun menee enää, mutta tää on ihan hauskaa. Hauskaahan täällä ollaan pitämässä. Jep.
15. 15? Perkele, se on tahoittamaan mun kertaa tässä kyllä. Oi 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 oi. Anteeks vähän yksi. On kyllä ollut niin röyhkeitä ohituksia, että... Ai ei joo. Ei vittu! Versomarkku pääsi just mua edellä. Oi vittu! Eka warningi. Marko hävi ihan vituutti aikaa muiden retin takana. Ja mä päästin sen kohtuudella puolikiekkaa pistin vasta. Mä en voi, jos mä oon taistelemassa sijoituksesta, niin mä en kyllä väisty valta pois. Mun nyt on aika tyylikäs. Ja ihan sen takia, että joku tulee esille. Minä tuonne asemalle. Sitten meidän me joutuu mennä oikeelle. Tää on mun niitä reissua. Perkele. Meillä on vitu hyvää battlea, mitä on tässä tullut varmaan 10 tai 5 kertaa oli vähintään. Oikeesti toi tuohon yhteen mutkaan, kun hoitetaan koko ajan vaan, niin se on älytöntä, miten niinku... Me joudun ottaa siitä palkingia sitten. Kyllä on just nopea verrattuna muuten. Kaikki on nopeampi kuin minä. No voi voi kuule. Että kuule, ja vedän kuule vielä paremmin kuin sinä. Pääsin just vähän tuon siloihin. Mä en näy kuule. Rangaskulma on 46 prosessa edes. Turhaa sen enää pidätellä näitä. Tää on nopeampia jätkiä takana. Melkein lähti kanttari jopa. Otki vaan päästää. No, tuu kanssa suoralla ohi. Äskellä DRS. Kiitos! Mitä järkeä mun on pidätellä te takana, ei mitään. Miettii, että te kuitenkin menette ohi. Usein vaan molempien kisa. Nice move, good job. Ja paitsi mä saan vielä tehtyä DRS. Vitsi, tää jätti aika sinne reissu, melkein näin perään. Tiedätkö kun huonot nää anna renkaat? Se on sen sulla, kun on niin pitun tuoreita, niin sä pystyt jarruttaa oikeesti niin paljon myöhempää. Oho! Kojotilla vähän oli tehty. Wow! Kaikki vaan tulee hoi, mutta ei mua haittaa kyllä. Reiska on kyllä hätää kärtymässä, kieltämättä. Voi vitsi. Now,
Minä reiskalla on taistelu ihan vitun kovaa, niin kuin ihmiset varmaan oikeesti. Gap to current front is 1.7 seconds. Vai silloin varmaan penaltia kyllä vittu varmaan 20 sekuntia. Oi, sinne meni Märsu Markku. Toi on niin, kun on mediumit. Alkaa olla ihan vitun liukkaa tohon. Sori Hesa. Markku. Joo, siis joo, mä... Ei mitään, mä ajattelin, mä pääsin helpolla... Eelle tota, että mulla on silloin puhuttu enkä, että mä ajan pari kiekkaa ja pari sulle. Niin. Onneksi ei mennyt siipi. Läheltä piti saada vaan. Otin penaltin kumminkin. Sun oli jo tiedossa, että tältä radalta niitä tulee. Varsinkin jos jotkut yrittää vasemmalta tulla ohi ja sitten puskee sut sinne oikealle, että ylität niinku ratarajaa. Mulla kävi silleen kaksi kertaa, että puskettiin sinne. Mulla ei ollut mitään muuta tilaa kuin mennä siitä. Ratarajaa yli. Täällä ei muuten ohiteta niin helposti. No ei kuule ohiteta, mä oon vieläkin periaatteessa samaa tapaa kuin minne. No on se ennenkin tiiminen. Pärisikö onko vittua, miksi et saa yhtään varmia tosta? Kusetusta. Vaan ajaa täällä. Oli ohjausta understeerin. Jokas kummaa eroa, niin emme siinä nyt muodostaa 3,5 sekuntia. Monet ennen täällä. Kuudes. Mut P16 oikein. Kukaan striimissä kun on aukuminen ja vittu niinku täyttee kun reiskalla on vaihtu vittu koko ajan näitä. Aha! Mitä vittua te metsäi? Oliko Dirty Driver vai? En mä oikein tiiä itse. Oho. Kaksi sekuntia nopeampi kuin mun paras kierros eli. Just vielä softeilla. Mitä me tseräsi? Okei. Mä en tiedä osuuks se nappaa temetsäihin vai mitä sillä kävi? Taas. Miten vittu toi reiska ei saa tosta yhtään varningeja, että se kuttaa ton vikaan. Tai mistä alkaa tää kierros, se menee tuu lepeille siinä. Ei tullu yhtäkään varminkin sille vielä. Mikä on vitu outo. Vertti, if you can't beat them, join them. Jep, pitäis melkein. Ei mä tiedä. Se vaan maksaa aikaa. Se on aika hauskan näköistä vaan. Just on tulee lopus niin hitaat renkaat, kun sä otti nyt softit. Ei saatana, joo. Vähän kierrätä näin paljon niillä. 9. Medium melkaa pääsee, mutta kyllä hyvästi pääsee. Okay, good work. Ajaa täällä. Jää muille kierroksella. Täällä on kyllä vaan tullut.
Joku mulla on... Joku mulla on nyt vikana, ei vaan oo vauhtia. Täytyy kyllä katella TT:ssä, että mikä, mikä tän setupin aika olisi ollut sitten. Olisiko kannattanut ottaa se toinen setuppi? Luvi saanut 21 kerrosta on ylösetetty hardeilla. Kaksas, siinä on 18 sekkaa penaa. Holy shit. That's a lot. Hei vaan riitä. Nyt on Red Bullit, mä oisin pysynyt hyvin lasokyydistä. Joo, mullakin ne Red Bullit pudotti mun namelessistä. Mä en kyllä valita yhtään, vaikka ihan paska siirrys. Se on ihan vitun hauska. Vittu kun se ilman penalti. Toinen Redbulli vähän kilkkas mun pihalla. Mä en asia ajaa ihan ulos. Ja mullekin se toinen Redbulli vähän törtteeli sinun edessä. Sä P12 vai P1. Mä sanoin, että tää oli mun sunnuntaielu. Jäädään kaikille kierroksella ollaan. Minuutti 33 on mun best aika. Jäs ton Reiskan DC-nimi on. Siis Discordissa. Se on joku James oli. Mä en tiedä. Discordissa se on Reiska kyllä. Reiska. Onko vai? Perkele. Mä oon kuullut, että se on joku vanha James oli. No, mä en tiedä. Minäkään. Mutta vittu, se on naurannut. Se voitti tähän battle. Siinä oli yhtään penaa. Vähän konaa kyllä vielä laittamaan. Jees. Oliko ne niin pitun röyhkeet, että... Saatu ehkä ottaa urani ensimmäiset penaltipistet. Ei vittu, ois ihan hyvin riittänyt nameja lansokyytiin vauhtiin. Vertti, saatoin juuri ottaa urani ensimmäisen corner cut penaltin. Corner cut? No ei huono. Siis multiple warningiksi tarkoitan, mutta... Niin, kun mä näin, ottanut Lorissa vaan yhden penaltin peliltä ja se oli 50 pitlein Italiassa. Vittu. Mulla oli 6 sekkaa, no niin. Verran röpsi hyvä panostus näkee. Kaljakissa turha uho siellä, että kisa meni pilalle. B6. Eipä mennyt pilalle. Sä laittat noista B6 ja päästä läpi, imekään munaa hommat. Oho, Markku, pari penaltia. Paljon tuli.